ajattelin, että mennään ensi keväänä, niin nää he alo perinti ihan pikkukummas näin. Niin tuota, niin kovaa tuo rauta, että kun
tikulla rauta, niin ei se varmasti sulamaan oikein kunnolla. Se pitää enempi panna virtaa ja tuota, silloin se, jos se saa silläkin tavalla vielä lämpiämään se koha, että tuota se esilämmitettyä, niin sitten se kyllä onnistuu. Ei ole muuta, ne on yleensä nuo mitä minä olen hissannut, niin tuota, eikä yleensä kun ne on aina saanut pysynyt. Mutta nyt tosiaan niin pääsin näin käydä. Hittaamista on aika paljon harrastettua, että tuota, pitäisi siitä jo tietää jotakin. Joo, tämä on hyvä tämmönen lumi tässä maassa, niin tuota, tätä on oikeastaan mukavampi tehdä. Ja tuota, vai vaan tätä lunta sataa niin paljon, että tuota, se yli 20 senttiä, että silloin ne lopettaa tämän työn tekemisen. Ja niin kuin minä olen tässä vaiheessa nyt, että minä tiedän, että minä en tätä sopimusta saa ajalla tehdä. Sillä sopimuskauden ajalla minä en tätä kerkiä tehdä. Se on nyt vaan niin kuin todettava se homma. Näin ja tuota, kyllä ihan ennen kuulumatonta tämmöinen. Tiellä. Siitä
miettiä hyvin tarkkaan, että tuota, että milloin lopettaa ne työt, että tuota, että moni ihminen lopettaa vähän turhaa aikaa, tuota, että kun ei ole hyvä klientti itselläkään, että ne tuota, jotenkin sitten ihminen tahtoo nuutua, kun se, tuota, se rupeaa vanhanemaan sitten liian aikaisin. Joillekin se sopii, mutta ei kaikille. Tietää, että se on semmonen, että tuota niin, semmonen persoona, että joka on niinku työorientoitunut, niin tuota, ei kyllä pikkukummassa kannata antaa periksi, että tuota. Mitä ne nuo eläkkeet, kun ne, näin minä tuossa suu auki katselin, kun ne niitä oli täällä. Mitä eläkkeisiin nyt koskemassa nämä demarit ja tuota. Ja jo yhteen ne huuti siinä, että ne tuota, että muuta saa tehdä järjestelyt. Sitten se jossakin vaiheessa järki tuli niillekin päälle. No, nehän voisi ottaa kaikki eläkevarat ja laittaa vaikka kulutukseen, kulutusjuhlat pitää ja tuota, loput sitten vaikka tuonne ulkomaille heittää joskus. Eli ei tarvitse niistä purehtia sitten. Sehän niin kuin aikanaan tuolla Japanissa, kun ne on tehnyt silleen, että on tuota, ja on ne muissakin maissa, niin on kantanut sitten vanhukset, niin kun ne on kantanut niin kuorelle ja jättäneet siinä. Ne ei pystynyt elättämään semmoinen sitten, kun on rahat käynyt. Vitsinä, niin tuota, tuota niinhän siinä on vaan käynyt, jos tosiaan, niin se niin suomalaiset, tuossa kun ne viisaat poliitikot sanoo, että jos me ei avusteta nyt jotakin ihmisiä, niin ei sitten ei avuta, eikä ne ei auta meitä myöhemmin, mutta kyllähän se vaan semmonen homma on, että suomalaisia ei ole ikinä kukaan auttanut, eikä ole ikinä auttamaan, vaikka ne mitään teki. Kun ne antaisi silmät päästänsä, niin se on vaan suomalaisten totuttava siihen, että ne pitää pystyä pärjäämään ja yksin kannattaa sitten hävitä tätä maapalloa. Ei siinä ole niinku muuta mahdollisuutta. Se ei niinku kannata ollenkaan niinku ajatellakaan semmoista, että joku muu tuli hätti, että tuota, se on kyllä nähty jo, että suomalaisia ei ole kukaan. Se on naivismia semmoinen ajatus kulku, että tuota. Se tosiaan, että niinku muistasivat suomalaiset sen, että tämä meidän yksi presidentti, en kehtaa sanoa mitä minä oikein ajattelenkaan, niin tämä Tarja Halonen, niin tuota, sehän se tuota, tuli sinne Suomeen pistämään sinne Ottawan sopimuksen ja tuota, nämä jalkaväkimiinat, niin tuota, tämä sopimuksia. Sehän oli niin, kyllä siellä Venäjällä pääsi varmaan pitkä hyytävä nauru, kun ne kuuli, että nyt suomalaiset mokasivat tuolla. Niin kuin tämä naapuri tiesi siinä samalla hetkellä, että tuota, nyt Suomi on niin sanon käytössä aseeton. Ja joka niinku vähänkään ymmärtää niinku asseien päälle ja tuota tuommoisen siihen se puolustus tapahtuu, niin tuota hänet niinku tietää sen, että tuota tässä millään suikkareilla eikä millään muillakaan vempeleillä ei niinku ne on niinku leikkikaluja näiden miinojen rinnalla. Se miina on niin tehokas, että se antaa semmoisen pelotteen, että joka askel
askeleilla, kun ne menet eteenpäin, niin pitää varua, ettei vaan miinaan kävele. Toivottavasti siinä tulee järki päähän ja ne siitä tuota niin. Jos Suomella olisi vaikka joku semmonen 50 miljoonaa miinaa, maamiinaa ja vaikka muutama ydinase, niin tarvitsisi olla monta, 2-3 niin tuota ydinasetta, niin tuota niin meillähän on täällä niin helpotuntavat, että meidän tarvitsisi niin mennä näiden jälkeen, niin tietenkin pitää armeija pitää kunnossa, mutta me ei tarvitse tällä niinku varuokkeesta. Noilla muilla mailla niillä on kokemusta siitä, että tuota, mitä tapahtuu, kun tänne Suomeen hyökätään. Että meillä on sitä jonkun verran sitä asennetta vielä jäljellä. On herkästi kumiskaan näitä perintti. Niin kunnon vehkeet ja varusteet, niin kuin, että semmoiset kunnon pelotteet. Niin tuota, tosiaan niin se tulisi sitten halvemmaksi muutenkin, niin tästä ei tarvitsisi kaiken maailman vehkeitä ostettella semmosia, mitkä on kalliita ja jotka ei niin kuin välttämättä toimi enää. Niin kun ne käyttää tulevassa tätä droneja niin paljon, että ne tuhuaa niillä niitä jo maahan niitä kalliita kuikareita, että ei pysty niitäkään suojelemaan täällä niin on. Vähän semmoista älytöntä laittaa semmosia vehkeisiin rahaa. Sekin rahaa laittaa maan minuun ja droneihin. Vanhan kansakunnan tykkeihin, että tykit on niillä kun puhaltaa kanssa, niin että tykki miettii, että se on tommonen 155 millinenkin, kun silläkin kun propsutellaan. Ne taitaa olla sen kokoisia ne normi. Vähän jos on isompiakin, niin, tuota, niin niillä kun puhaltaa jonnekin, niin tuota, niillä se vaan hillittee. Ja näitä lisäksi näitä ohjuksia, millä voidaan ampua tuota niin alas noita naapurihävittäjiä. Kyllä ne niin kuin sitten ne tietää, että tämmöistä tavaraa, niin sen jälkeen meillä ei ole niin kuin, mutta me voidaan täällä ihan sanoa, mitä me halutaan niin naapurista sen jälkeen. Mutta ei tietenkään pidä sanomaan turhaa säännöstä ketään, mutta sille, että saatte nöyristellä. Se on ilkeä tapa se nöyristely, mitä tuota, jouduttiin sun aikanaan kokemaan. Ja enää sitä nöyristelyä Suomen historiassa eteen. Tuo jenkit tuota Ukrainaa nyt se hamuaa ja se on vaarallinen puuha ja se yrittää. Ja NATO yrittää sen väkisellä saa. Siinä ne kyllä tekee tyhmyyden kanssa. Ei niinku tajua, ne ei tajua sitä tuota Putinia tosissaan oikein. Tää niinku älytä, että se on semmonen kaveri, että sitä ei vaan pidä ärsyttää.